Valoshow! Kato. Wow! Tuli hyvä. Koski näyttää pulleita. No eikä näytä. Voi vittu, mitä materiaalia. Moi. Ei. Y-T. Hei, nyt se on hyvä. Joo, ihan loistavaa. Hiukan väliistunut. Vitsi, mä oon kaunis. Jatketaan. Nyt mä oon ihan kostaa. Hyi. Oikein. NYT nyt. Moi. Moi. YT. Moi. Moi. NYT moi. NYT. Okei. NYT nyt. Moi. Moi. Me ollaan täällä vähän saunomassa. Ei oikeesti olla. Ei niin. Leikisti ollaan. Aikuisten leikistä. Mitä vittu? Oho, Tulee. pimeätä. Kattokaa, taskulamppu. La. Superefekti. Älä vaan. Katso mun videossa on ensi kerralla tämmönen efekti. Niin. Mä oon itse valmistanut. Päivä. Yö. Päivä. Toi on vähän hidasta muuten. Nyt tulee Yöpäivä. päivä. Kameraa. Joo. No, lähestulkoon. Oli se ihan hyvin Piti heittää seinää. Joo, ei, Joo, vaan ei. moi. Niin, moi. Nyt. Wow. Ei, ulkosin nyt. NYT. Moi. Moi. Tästä ei tuu mitään. Ei tuukaan. Okei, Anita puhuu teille nyt, koska mä en kykene. Ollaan saunattu pari tuntia. Katso vesipisara näyttää hienolta. Niin näyttäkin. Meni muuten vähän ohi. Meni muuten vähän ohi. Ne on tuolla seinässä. Moi! Moi! Videotoistusti kuvaaminen on vaikeeta. Kamalaa tää on. Mun video on kommentoitu monta kertaa, että puhuuko sä ruotsia? Niin, mäkin Eikö te ymmärrä, mä puhun suomea? Sitä mäkin vähän katsoin, että miksi ne ajattelee, että sä puhut ruotsia. Mä olen suomalainen. Olen suomalainen. Miten Voi jospa tietäisivät maailmalla. Miten voi kalalla taivaan alla? Yksi kansa, jonka kielistä aika monta valtamertaa. Tietäisivät maailmalla. Mitä voi kalalla taivaan alla? On täällä kansa, jonka kyneistä aika saisi aika monta valtamertaa. Ja täällä monta yksinäistä, mutta niin paljon kiellettyä rakkautta. Okei. Ja tämän mehiläisen nimi oli tuo pieni siellä ystävämme Miksu. Miksu hyppää kauas pois. Miksu. Näytä joulupukilta. Moi. Moi. Nyt Poika saunoo. Se kylmä se laulaa ja huutaa. Kannusta champanjaa. Meidän poika. Moi. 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 Ja niitä kertoo viikonloppusuunnitelmista, kun se on mikään. Mä en hengaile linja-autoasemalla. Nyt toi vesivalu selkäviin. Ja sitä on kiva aina ajatella. Mietin, jos joku mun kaveri oikeesti katsoo näitä niin jostain YouTubesta, niin joka menee taas päin persettä tai laulaa jotain pieni Miksu menee. Älä vaan. Mitäköhän ne oikein ajattelis? Luulee, että mä oon aivan sekasin päästäni. Sähän oot. Vitsi, tommonen pelottava katse. Tommonen. Pitäisikö mun rakastaa sua? Pitäisikö mun rankaista sua? Politiikka. Mitä mieltä olette Kreikan tukipaketeista? Tukipaketit vois kääriä joulupaperilla. Minun mielestäni meidän ei tarvitsisi tukea Kreikkaa ennen kuin heidän kultavarallisuutensa on myyty. Wow. Mikä Eurojust.
Okei, nyt ihan minuuttia tämmöstä jommijoutuvaa paskaa. Kyllä sä ehkä vähän ruotsalaiselle näytät. Et oikeesti. Huomenna Imorgon on Veeran estevalmennus. Hoppatreening. Kyllä. Minä menen kuvaamaan sitten näitä Veeran estevalmennus. Ja Vilko! Fotografiera. Veeras hoppatränar. No niin, tajuutte sit kun sä istuu kaksi maalaisen näköistä siellä. Vaikka ei sua mikään. Mä olisin ollut Mikaela Granlund. Wow, sulla olisi ollut ainakin yksi fani ja sen olisi ollut mä. Mitä ihmettä? Moi! Ett, två, tre! Jag talar också svenska jättebra. Vi talar svenska jättebra. Hon talar svenska jättebra. Min hund talar svenska jättebra. Och min videokamera. Vittu mun mamma puhuu ruotsi jättebra. Ihmin dupistuu, ihmin dragon verbistuu. Voi saatana, mitä sä selität? Aina pikoijana ja liituna, älä koskaan miehisty. En meidän talo lisää aikuisia halua. Joo. Vedetään hatusta videokuusta. Joo, vähänkin siis. Moi! Moi! Mä oon Martta. Mä oon Teppo. Joo, hän on Teppo. Hän on nyt sitä se varmasti en tiedä tuottaa. Meidän siellä oli kauniita pikkuautoja, posliiniastioita. Ihanaa! Ja muutakin posliinia. Posliinia. Posliininäyttelyitä. Oli villasykkä, käsikuneltoja, oli ristipiskutöitä, ristikoita, oli villalakoja, oli vanhoja varttalehdejä 70-luvulta, oli kotivinkkiä 30-luvulta ja sitten oli jotain 20-luvulta. Se oli vielä sitä aikaa, kun me olimme armeijassa. Voi jättä, kun mä aina kuoristin niitä perunoita siellä. Nyt kuorimaan perunat. Martta, älä yritä. Mä kuorin 589 kiloa perunoita. Niinä armeina aikoina. Teppo, kuorin perunat. Minä kuorin sekä perunoita. Jumalauta, Martta. Pitäisikö mun rangaista sua? Nyt menee yli Hilseen. Hilseusta. Hilse sappuota. Tuli minä kaapista. En tiedä. Tiedättekö te muna pysyy pystyssä kerran vuodessa? Wow, se on aika usein. Se terävällä kärjellä pysyy pystyssä muna kyllä kerran vuodessa. Hiljaa! En ole. Leikitään tehdä valoshow. Ei. Puolen meni sun. 49. Toi on vitun sekaisin. 24 minuuttia, 28 sekuntia. Olemme hieman viksahtaneita. Vai on täysissä järjissä, me emme ole. Mulla on aiheutettu koko maailmalle sokeus Martan kanssa. Kato, mä oon ihan valkoinen. You are zombie. Mitäs tykkäät? Joo. Illan pimeinä hetkinä. Jatka. Kumitissi niskatuet auttavat sinut läpi kylmien ja pimeiden syksyjen. Näillä kun edet kouluun. sekaisin. Sitä ikinä tiedät! Ai saatana! Sattuuks toi? Vois ehkä lopettaa. Hast